Maali edustalla on mies vapaana, Lusenius ja veto lähtee. Ei mene sisään, Nättinen hakee sen vielä kulmaukseen. Keskelle Lusenius tekee maalin kyllä! Ei jää montaa sekuntia jäljelle, mutta ei tarvitsekaan. Suomi iskee 5-3 vastaan, Lusenius 1-0. Hienosti pelattu Suomella. Siinä jo 2 hyvää paikkaa ennen tätä maalia. Todella hienosti pelattu siihen kolmion keskelle. Ja hieno ja todella tärkeä maali. Todella tärkeä maali Suomelle. Laitetaan sinne viivaan Valakille. Valah palauttaa nopeasti takaisin tänne oikealle puolelle. Ja sieltä komea laukaus lähtee ja peli on 1-1. Se nyt ehkä vähän yllättää Metsolan. On kyllä hieno veto. Nuori mies Richard Panik laukojana ja peli on 1-1. Olipas mahtava laukaus. Se todella hyvin peittää ton laukauksen. Ei näytä sitä. Yllättää kyllä Metsolaankin varmaan, että niin hyvin pystyy peittämään. Mutta Järvinen saa lyötyä laidan kautta ja nyt Suomi pääsee nopeasti kääntämään. Nestori lähtee vetoon ja se menee maaliin! Nestori Lähde yllättää Januksen kaukaa, mutta ei sillä ole väliä, vaikka tulee puolesta kentästä näin 2-1. Nestori Lähde. loistava laukaus Nestorilta. Siinäkin taas nopea kääntö Suomelta. Keskialueen katkos samaten ylöspäin, viivan ylitte ja lähtee ennakkoluulottomasti laukoon, vaikka vähän kauempaakin. Tosta noin. Pakin jaloista, todella tarkka tuonne mailapuolelle. Krokilasin korkunen, veskarille pahin kiekko melkein mitä voi tulla ja mahtava laukaus. Loistava taidonnäyte. Toinen maali Lähteelle tässä turnauksessa. Suomi johtaa 2-1. Keskeltä tulee Kytnar, laukaus kaukaa. Metsola vangitsee sen nopeasti takaisin peliin. Nyt siinä hölmöilee kyllä Jyri Niemi. Slovakian paikka, mutta veto menee vasemmalta ohi ja vielä tilanne maalin eteen. Ja peli on 2-2. Suomi hölmöilee lähinnä Jyri Niemi ja näin. Peli on tasan. Joo, en tiedä oliko siellä päätulainotuksessa kenttämiehen erikoinen, että kimpos jotenkin niin ihmeellistä tuosta päätulankista, kun Niemi pelasi tota kiekkoa tonne ja sen jälkeen oli Härneli valmis tuossa maali eessä. Ehkä liikaa kiinnitti kaikki Suomen pelaajat taas kiekkoon huomioon. Ei ole heitetty niitä slovakkipelaajia pois, pelattu mailaa pois maaliin, että tässä näin. Joo. Ja Niemi lyö kiekon tuohon laitaan, osuu just tuohon reunaan, mistä Jääkone tulee kentälle ja siitä kiekko kimpoo ihan ihmeellisesti suoraan maalin eteen ja yllättää kaikki. Kyllä. Ja nyt Suomen ensimmäinen laukoja, Toni Rajala valmiina, Rajala vauhdissa ja maali näin! Rajala siinä erittäin näyttävä suoritus, Suomi menee rankkarikisassa johtoon. Siinä nähdään, että on itseluottamus kunnossa kyllä. Hieno harhautus tässä näin. Vähän näytti jo, että heittääkö jalkojen välistä vielä mailan tuonne taakse, mutta veivas takas. Upea maali. Slovakian ensimmäinen laukkoja Adam Besak, joka siis värkkäsi myös Slovakkien 2-2 tasoituksen. Se oli vähän tuommoinen likaisempi maali. Katsotaan nyt sitten, miten löytyy O20 Orangen pelaajalta taitoja. Rangaistuslaukauksessa Besak vastaan Juha Metsola ja hienosti kyllä Besakkin oman ruutunsa täyttää. Pisti joo kylmän viileet. Tarkka laukaus tuonne mailakäden yläpuolelle ja ei siinä Metsolalla ollut oikein. Hyvällä vauhdilla tuli vielä. Molemmat vetäjät onnistuneet. Tilanne rangaistuslaukauskilpailussa tasainen. Sitten Suomen toinen laukoja. Se on Niklas Lusenius, Tappara Tampere. Lusenius vauhdissa. Kiekko siitä mukaan. Lusenius näin. Harhautus epäonnistuu, kiekko pomppii ja siitä ei maalia tule. Siinä lähti Lusenius heti alusta asti kiekko pyörimään lavassa ja ei varmasti saanut ihan semmoista harhautusta kuin olisi halunnut. Vähän on huonoa onnea. Tästä näkyy, kiekko pyörii koko ajan tuon matka-ajan ja ei ollut toi harhautus Luseniuksella kyllä mielessä, mihin se kiekko karkasi. Oli tarkoitus tuoda takaisin kämmenen. Nyt on Slovakialla paikka mennä johtoon. Tomas Tatar yrittämässä. Tatar vastaa Metsolaa ja Tatar hieno harhautus ja siinä maalin kattoon. Nyt on Slovakia johdossa ja Suomen seuraavan laukojan on sitten pakko onnistua. Siinä oli kyllä taas hieno taidon näyttö Slovakia hyökkäältä. Upeasti vei kyllä Metsolan siinä kahville. Eli kyllä taitoa löytyy Slovakeilta ja nyt jos Suomen kolmas laukoja ei onnistu, niin homma on sitten sitä myöten selvä. Suomen pelit jatkuvat karsintasarjassa ja Slovakia menee puolivälieriin USAta tai Kanadaa vastaan. Teemu Hartikaisen harteilla on kyllä nyt melkoiset paineet, mutta toivotaan, että Hartikainen onnistuu. Hartikainen liikenteeseen
ja tämän torjuu Jaroslav Janus ja Suomen kohtalona on Pikkuleijonilla karsintasarja. Hartikaisen mailla saa kyytiä ja Slovakia luonnollisesti juhlii tätä kuin mestaruutta ikään.